Okei, niille jotka ei tiedä, niin me siis tässä viime videossa alussa sanoi, että hei, jos me saadaan paljon tilaajia, niin me hyppään katolta, ja jos me saadaan ihan järkyttävästi tilaajia, niin me ostaa itselleni maid-asun. Normaalisti me saan noin 40-80 tilaajaa, niin käydään nopeasti katsoa näistä tilastoista, että moniko teistä on nyt tämän yhden video... Joo. Tän saa punaisena ja pinkkinä. Sori kaverit, te ette nyt voi vaikuttaa tähän, me otan tämän mustan itselläni. Jos te olisitte huutanut, että sen täytyy olla tietyn värinen, niin sit se olisi eri asia, mut diili on diili. Mennään hyppää sieltä katolta. Jep. Tervehdys! Tänään minä haluan hieman jutella teille aiheesta, josta esimerkiksi Yksedi on jo itse sen omalla videolla puhunut. Minä olen itse pitkään miettinyt tämän videon tekemistä omine pointteineni, mutta nyt kun Yksed teki tuon oman videon, minä olen viimeinkin päättänyt, että hei, ehkä minunkin pitäisi hieman avata suuni ja kertoa omia mielipiteitäni tästä asiasta. Niille, jotka ei tiedä, niin Yksed siis latasi videon, jossa se kertoo, mihin suuntaan suomalainen ja ylipäätään maailmanlaajuinen Minecraft on menossa, ja miten videoilta vaaditaan yhä enemmän ja enemmän per video, joka julkaistaan. Ja miten nykyään sisällöksi ei pelkästään enää riitä se, että se menee tappaa Ender Dragonin, vaan sinun pitää vaan joka kerta tehdä parempaa ja suurempaa ja eeppisempää sisältöä, ja että sen pitää olla hyvin editoitu, siinä pitää olla paljon asioita, jotka muuttuu ja kaikkea muuta. Ja Yksed myös mainitti, että miten niin kuin esimerkiksi editointitasolla siinä pitää olla musiikkia ja kaikkea tekstitystä ja muuta, ja miten Minecraftin videoiden tekemisestä on ylipäätään vaan tullut paljon haastavampaa, niin sanotusti. Ja mun pitää nyt olla itsekin rehellinen tämän asian kanssa. Mie on täysin samaa mieltä Yksedin kanssa. Ei, itse asiassa Yksed on täysin väärässä, tässä on se kotiosoite, mennään hakkas. Mut siis ihan tosissaan, mie on Yksedin kanssa samaa mieltä näistä asioista. Minecraft-videoiden tekeminen on mennyt siihen suuntaan, että videon pitää olla joka päivä eeppisempi. Joka päivä niin kuin enemmän pitää tapahtua siinä videossa. Ja jos siihen et tee näin, niin siihen välttämättä et voi enää jatkossa tehdä Minecraft-videoita, koska siihen menetät sun tilaisuuden tehdä Minecraft-videoita työkseksi, ja sun pitää hankkia toinen työ, ja niin kun Minecraft-videoiden tekeminen alkaa sitten kärsiä sen takia. Mie kuitenkin haluan tehdä hyvin selväksi kaikille, että mie en ole lopettamassa Minecraft-sisällön tekemistä. Mie nautin tästä todella paljon, ja mie on suomalaisessa Minecraft-sisällön tuotannossa niin todella hyvin sisällä, ja mulla menee todella hyvin. Mie rakastan näiden videoiden tekemistä, mie nautin tästä todella paljon, ja jos se, että mie vastaan melkein jokaiseen kommenttiin, jonka te jätätte minulle, ei kerro sitä, että mie myös välitän teistä todella paljon, niin no, nyt te ainakin tiedätte, että mie oikeasti myös välitän minun katsojista todella paljon, ja mie tykkään keskustella teidän kanssa ja vaihtaa teidän kanssa kuulumisia siellä kommenteissa. Et miulla menee tämänhetkisessä suomalaisessa Minecraft-sisällön tuotannossa todella hyvin, mutta mie myös ymmärrän sen, mistä Yksed tässä sen videossa tulee. Mie itekin on kokenut paljon sitä, että hei, ois niinku kivaa esimerkiksi Savastin kanssa olla juteltu, niin ois kivaa vaan tehdä jossakin kohtaa taas semmosia vähän rennompia videoita, jotka ei ole samalla tavalla niinku editoitu sinne hypertasolle, että joka 8 sekunnin välein vaihtuu se, mitä sinä teet siinä videossa, koska muuten ihmiset klikkaa pois siitä, josta esimerkiksi Yksedkin sanoi, että jo nykyään videoiden pitää olla hyvin niin kuin, mukansa tempaavia jatkuvasti, että sit vaan voi pysähtyä ja ottaa rauhallisemmin esimerkiksi videossa, koska ihmiset ei vaan nauti siitä samalla tavalla esimerkiksi, no, mitä Yksed myös mainitti, niin siis TikTok. Kun TikTok-videot kestää sen 30 sekuntia niin kuin suurin osa maksimissaan, niin ihmiset nykyään kyllästyy hyvin nopeasti, jos videossa ei jatkuvasti tapahdu jotain. Ja tämä on siis tuonut semmoisen tilanteen suomalaiseen mineskeneen, jossa niin kun, jos se et tee niin kun jatkuvasti eeppisempää ja eeppisempää sisältöä ja jatkuvasti paranna ittees, niin ihmiset ei jaksa välttämättä katsoa sinua, ja sä saatat menettää sun tilaisuuden tehdä Minecraftia työksessä. Se on tietyllä tavalla pelottava ajatus, että hei, jos mie en tee tietyn näköistä sisältöä, niin mie saatan menettää minun mahdollisuuden tehdä tätä työkseni, ja mie saatan menettää minun yhteyden minun katsojiin. Ja
se on yksi asia, jota mie en halua ja jota mie pelkään, että mitä jos jossakin kohtaa käy sillä tavalla, että hei, mun tilanne menee siihen, että mun pitää vaan hankkia joku työ niin kuin Minecraftin ulkopuolelta tai sisällön tuottamisen ulkopuolelta ja sitten mie vaan lopetan sen ja mie en enää vastaile teidän kommentteihin ja se oli sitten siinä. Se on pelottava ajatus, jota mie itse koetan parhaani mukaan välttää. Mulla menee tällä hetkellä todella hyvin ja mulla ei ole mitään suoraa pelkoa siitä, että hei, se olisi nyt välittömästi tapahtumassa. Me on itse asiassa kasvamassa sisällöntuottajana huomattavasti. Niin mulla ei sinällänsä ole mitään pelkoa sen asian kanssa. Mutta tämä tuo myös esille yhden isomman ongelman. Sen pitää olla myös yleensä aina suomalaisessa skenessä Minecraft-sisältöä, mitä sä teet. Nimeä mulle joku suomalainen YouTubettaja, joka tekee siis aktiivisesti paljon videoita työkseen, joka ei ole Lakko tai Herbalisi tai Ronny Back tai niin kuin kukaan muu semmoinen suurempi sisällöntuottaja, joka tuli kuuluisaksi jollakin muulla kuin Minecraftilla tai jollakin Simsillä. Kovin suuri mahdollisuus on, että Suomistubessa ainakaan pelipuolella ei ole kovin paljon sellaisia ihmisiä, jotka olisi saavuttanut suuren suosion jollakin muulla kuin Minecraftilla. Tikstu, Pagba ja esimerkiksi Ronny Back aikoinaan, niin kaikki nämä kaverit on jollakin tavalla saanut hyvin paljon nostetta kanavalleen Minecraftin tekemisestä. Ja myö, esimerkiksi minä, Savast, Kakku ja Jykset esimerkiksi, niin me ollaan siinä tilanteessa, että jos me ladattaisiin jotakin muuta kuin Minecraft-sisältöä, no Jykset saattaa nyt olla hieman erikokoinen tapaus tähän tilanteeseen. Me uskon, että Yksedillä on sen verran niin kuin suuri katsojakunta, että ne saattaisi jopa nauttia jostakin muustakin kuin pelkästään Minecraft-sisällöstä. Mutta esimerkiksi mie, Kakku ja Savast. Jos me ladataan jotakin muuta, joka ei ole Minecrafti, niin sillä menee paljon huonommin suomalaisessa Minecraft-skenessä kuin esimerkiksi... suomalaisessa peliskenessä kuin esimerkiksi Minecraftilla. Joka siis yksinkertaisesti vaan tarkoittaa sitä, että kun me tehdään tällaista sisältöä, niin... sen on pakko yleensä olla vaan Minecraftia, koska jos sä et tee Minecraft-videoita, niin sun videot ei menesty. Sä et saa itselle sellaista katsojakuntaa, että sä voisit tehdä sitä työkseksi ja sit sun YouTube-ura olikin siinä. Jos sä haluat Suomessa menestyä sisällöntuottajana, niin sun melkein ainut vaihtoehto niin kuin pelipuolella on vaan kuvata Minecraft-videoita. Et siitä tulee tämän videon otsikko. Mulla on aika lailla Minecraft-sisällön vankeina. Mutta silloin tällöin jotkut pyytää jotakin muuta pelivideota, ja kun me teen sen, niin se menee siihen, että boom. Kymmeniä ja kymmeniä kertoja vähemmän näyttökertoja, ja kymmeniä kertoja vähemmän niin kuin ylipäätään sitä, se, miten paljon ihmiset nauttii niistä videoista. Minä olen pikkuhiljaa vaan oppinut siihen, että suomalaisessa Minecraft-skenessä ihmiset lähinnä nauttii niin kuin just niin kuin Minecraftista. Ja kun me sanoin tuossa äsken Minecraft-skene, me tarkoitin peliskeneä. Suomalaisessa peliskenessä ja videoskenessä, kun tehdään näitä pelivideoita, niin yleensä se on just Minecraft, Sims tai joku Bloons. Esimerkiksi Yksedin kanavalla Bloonshan teki aika hyvin tuossa tammikuussa. Niin, me on vaan todennut, että on hyvin haastavaa menestyä millään muulla kuin Minecraft-sisällöllä. Ellet siellä ole jo suuri YouTubettaja, niin se voit periaatteessa tehdä videoita mistä vaan, ja sulla on kuitenkin sen verran katsojia, että ne nauttii siitä. Mutta jos sä haluat kasvaa isommaksi, niin kuin ylipäätään videoiden teossa, niin sä oot aika lailla jumissa just parin tietyn pelin kanssa, joista yksi suurimmista parhaista vaihtoehdoista just on Minecraft. Et me ollaan Minecraftin vankeja siinä niin kuin mielessä, että me ei voida oikein tehdä mitään muuta kuin Minecraft-sisältöä, jos me halutaan jatkaa tätä työntekona. Ja se sitten tarkoittaa sitä, että jos sä haluat oikeasti olla YouTubessa niin kuin henkilö, joka tekee sitä työkseen, se on Minecraft. Sä et maha sille mitään. Ellei se ole suuri YouTubettaja, kello on hieman varaa valita, niin se on Minecraft. Minulla henkilökohtaisesti ei ole siis mitään ongelmaa tämän asian kanssa. Minä olen hyvin fine sen kanssa, että niin kun minä teen Minecraft-videoita. Minulla on vielä paljon toteuttamattomia ideoita. Minulla on tosi paljon videoita, joita minä haluan vielä tehdä Minecraftista. Eli minulla ei ole mitään ongelmaa sen kanssa, että minä teen Minecraft-sisältöä. Minulla ei ole ongelmaa siinä, että minä joudun laittamaan minun videoiden taustamusiikkia, tekstitystä tai jotakin muuta. Minä nautin siitä. Minä tykkään haastaa itteeni ja minä tykkään kasvattaa minun videoiden laatua aina video videolta. Ja esimerkiksi nythän minä olen ostamassa kohta uuden webcamin ja uuden mikrofonin, että minun äänenlaatu ja minun kuvalaatu, että jos saatte minut niin kuin näkyviin, minä olen varma, että onko se tuota niin hyvä vai huono asia, että minun naama näkyy videoissa. Mutta se tuo semmoisen
tilanteen, että mun videoiden laatu kasvaa päivä päivältä, ja mä haluan pitää sen niin. Mä haluan niin kuin edistyä YouTubettajana, tehdä parempaa sisältöä, ja sitten nautitte enemmän, ja mä haluan vastata teidän kommentteihin. Ja mä rakastan Minecraft-sisällön tekemistä. Minecraft on peli, jonka kanssa mä oon kasvanut isoksi, ja mä tuun vielä jatkaa pitkään Minecraftin pelaamista, oli se sitten suosittu tai ei. Mutta se yksinkertaisesti vaan tuo tilanteen, että me joudutaan tekemään Minecraft-videoita. Mulla ei ole mitään ongelmaa sen kanssa, kuten me jo aikaisemmin sanoin, mutta jos Minecraftille tapahtuisi jotakin, niin mie ja pari muuta suomalaista sisällöntuottajaa oltaisi aika suurissa ongelmissa, koska meillä ei ole muuta. Ja jos me yritetään tehdä jotakin muuta, niin sä voit suoraan periaatteessa heittää sun kanavan ulos ikkunasta, koska se chanssi sille, että ihmiset nauttii jostakin muusta kuin siitä sun Minecraft-sisällöstä, niin on aika pieni. Sitä on tullut itse yritettyä ja se ei ole mennyt välttämättä kauhean hyvin. Mutta mä rupean tässä vaiheessa toistaa itteeni, niin jättäkää teidän oma mielipide tästä aiheesta kommentteihin. Tämä on vaan asia, jonka mä halusin tuoda esille. Mä en ole lopettamassa Minecraft-videon tekemistä, mä nautin siitä todella paljon ja mä haluan myös kiittää teitä kaikkia siitä, että miten hyvin mulla on tässä lähipäivinä mennyt suomalaisen Minecraft-sisällön tuottajana. Et joo, mä oon hyvin kiitollinen teille kaikille, ja mä toivon, että te edelleenkin jatkossa niin kun nautitte minun videoiden katsomisesta. Mä toisaalta kaipaan sitä aikaa, kun mä pystyin tehdä sellaisia ei niin haastavia ja niin pitkälle vietyjä Minecraft-videoita. Me pelaa vaan Savastinkaan 2 kierrosta Murder Mysteryä, vähän nauretaan, ja video oli siinä. Nykyään sillä ei välttämättä menisi yhtä hyvin. Me voidaan totta kai kokeilla. Me voidaan kokeilla jotakin uutta sarjaa tai jotakin muuta. Esimerkiksi mä oon pitkään halunnut aloittaa survisarjan, en hardcorea, koska jos mä kuolen hardcoressa, niin se oli siinä GG-ets. Mutta niin kun, mä haluan aloittaa vaan tavallisen survisarjan, jossa mä pelaan Minecraftia ja rakennan asioita. Mä en ole varma, miten sillä tulisi menemään, jos mä tekisin sellaisen, mutta se on jotakin, jota mä oon halunnut kokeilla. Jos te haluatte, että mä kokeilen sitä, niin ihmeessä kertokaa teidän mielipide siitä kommenteissa, jos kukaan teistä katsoo tätä videota. Mut joo. Tällä kertaa ei muuta. Minecraft-videot ei lopu. Minulla olisi vielä paljon asioita, joista keskustella, mutta minä en halua tehdä tästä videosta 30 tuntia pitkää, koska minä tiedän, että monet minun YouTube-kollegat tulee katsoa tämän, niin ne on sille, tubu, please, lopeta asioiden toistaminen ja kaikkea muuta, joka minulla on vielä hieman ongelmana. Mutta hei, tällä kertaa ei muuta. Minä olen lopettanut tämän videon 60 kertaa. Moi moi.